Tervetuloa kanavalle. Keskustellaan Petteri Kallosen kanssa koronasta tai koronarokotteista tai kaikista niistä yhdistelmistä ja vähän sairauksista ja semmoisista ja vähän näistä mitä nämä valemediasysteemit ja muut tämmöiset salaliittoteoriat. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos. Joo, kuule, se 3 vuotta sitten alkoi tämä noin tämä koronahomma ja jengihän sitä luulee, että se on niinku kadonnut, mutta eihän se kadonnut ole, mutta pahimpia aikoja taidettiin elää Suomessa koronan kanssa noin juuri 3-2 vuotta sitten. Kaksi vuotta sitten varmaan eniten, joo. Ja sitä on liikkeellä, Paimiossakin on, yksillä tutuilla on ollut korona, en tiedä kuinka kova oli, mutta on jo ohi kuitenkin. Mutta sulla on vähän enemmänkin kokemusta koronasta ja koronarokotteista. Joo, ei kyllä, siis se korona ainakin sen, niin kuin, ainakin se 2 kertaa on ollut, että no, sanotaanko näitä 3 kertaa, 3 ja 3, ja se on ihan käsittämätöntä, Niin, siis että 3 rokotusta ja kuitenkin 3 koronaa. kyllä, kyllä, Joo, ja kyllä, niin mulla kuin on 3 rokotusta ja 1 korona. Ja sitten kun nämä jotkut sanoo, että varmasti en ota rokotetta, ei kaikki ei sitä edes saakaan. Mä otan rokotteen, mä oon 2-kertaisessa riskiryhmässä edelleenkin saan ilman muuta sen, mutta nyt on semmoinen kumma juttu, että Salossa ja Paimiossa ei saa molempia. Ei pitää saa ottaa niin kuin toinen ja sitten mennä erikseen toiseen rokotukseen. Ne tulee tuossa marraskuussa varmaan alkaa nämä rokotukset, mutta otan molemmat ja tulen kipeäksi niin kuin ennenkin. Mitä nyt kun sä oot sitä mieltä, että, tai siis niin kuin kaikki ihmiset on sitä mieltä, että nyt on korona hellittänyt ja ei ole enää ollut pitkä aikaa mitään niin kuin tämmöisiä, niin kuin, että olisi tarvinnut varoa erityisesti mitään liikkumista missään, niin näkyykö sitä korona sun arkielämässä vielä jotenkin, että varotko sä jotain? Joo, siis siinä mielessä mä varon, että mä en, esimerkiksi kun mä menen kaupassa, niin en mene niin kuin semmoiseen porukkaan, missä on hirveästi porukkaa. Mä kierrän, ja kierrän muutenkin ihmiset jonkin verran, en nyt huomattavasti, mutta kierrän kuitenkin. Ja jos joku tulee mun viereen keskustelemaan ihan kiinni niin kuin 30 sentin päähän, niin mä otan etäisyyttä ja mä sanon, että sori vaan, että mä en, oikeasti en voi keskustella sun kanssa noin lähekkäin. Ja sitten kättelyt olen jättänyt pois. Yhden kerran olen kätely vahingossa, kättelin jotakuta, en muista mikä tyyppi oli, niin kättelin. Ja silloin heti ajattelin, että voi hitsi viekö, että tämmöinen tuli tehtyä. Mutta mä olen päättänyt, että 10 vuoteen mä en kättele ihmisiä. Okei. Miten sulla kun oli korona, niin oliko se paha? Ei kai välttämättä. Kyllä mä taisi mulla kuumetta olla ja muuta. Täällä, mulla on jossain se video siitä, että mitä koronarokotteet aiheutti ja mitä korona aiheutti mulle, minkälaisia tuntemuksia. Ja voitte käydä kurkkaamassa niitä. Ja mulla on ensimmäinen koronavideo, eli rokotteen sivuvaikutukset, niin sinne kävi paljon näitä valemedia ihmisiä näitä ihmisiä katsomassa, että nyt joku haukkuu koronarokotteen. Ja kun mä en haukkunut, niin mä oon saanut kaikkein eniten. Mulla on varmaan 100 peukutusta ja niistä on 85 on alapeukkuja. Se on paljon. Muistatko sä, kun mulla oli korona ensimmäistä kertaa? Joo, mä muistan sen verran, mä muistan sitä, että me tehtiin. Sehän oli alkuaikoja, niin ketä ei tiedä. Joo, siis siellä me tehtiin video siitä silloin, kun sä sairastuit, tai jonkin verran sen jälkeen, ja mä haastattelin sua. Ja se oli, mulla oli karanteeni enää 2 päivää jäljellä. Joo, mutta silti sulla oli semmoinen, että meidän piti tallentaa se ennen kello 18 illalla, koska sen jälkeen sulla rupesi ääni katoamaan. Kyllä, se piti paikkaansa. Tämä oli tämmöinen näin. Mä en muista nyt, mun täytyy sitä videota katsoa, että mikä joo, mulla oli tilanne. Joo. Se on mutta yksi mulla oli se, että rokotteista jokaisesta tuli jotain.
ja semmoinen patti, mulla on niin kuin tennispallo olisi työnnetty tuonne sisään, mutta samaan mulla tulee flunssarokotteesta, influenssarokotteesta, niin ihan samanlainen. Nyt on 5-6 vuotta ottanut putkeen peräkkäin sen ja otan edelleenkin. Mutta sen mä huomasin, että se ensimmäinen korona, kun ei ollut silloin mitään rokotteita vielä, niin se oli kyllä näistä, kun mut kertaa sen on sairastanut, niin se oli se kaikista pahin, se ensimmäinen. Joo. Ja siis se jätti niin kuin, no just se, että maku ja hajuaistit lähti, kumpaakaan ei ollut. Ja sitten se äänen niin kuin tuonti illalla, niin se jatkus pitkään vielä, vaikka mä olin tervehtynyt. Okei, mulla taas ei maku eikä hajuaisti poistunut ollenkaan, se oli ihan kummallista. Että mun mielestä ei minkään vertaa. Jo toisillahan se poistui, tai siis hävisi niin kuin vuodeksi, kahdeksi jopa. Mm-hmm. Että se oli aikamoinen, mutta se, että näillä salaliittoteoreetikoilla, jos joku on sattunut katsomaan tänne asti vielä, niin terveisiä vaan, että tässä ei ole mistään salaliitosta kyse, että se on ihan oikea. Eikä ole mikään valtiovallan irtipäästämä juttu sen takia, että saataisiin rokotteita myytyä. Että, voitte kommentoida tuonne alle, jos uskallatte. Mä luulen, että ette uskalla, mutta tässä ei ole mistään salaliitosta kysymys. Ja minua hymyilyttää nämä salaliittoteoriat. Joo, niitä on tullut nähtyä aika paljon myös tässä netissä ja niin poispäin, mutta näistäkin kuitenkin sitten ollaan selvitty, mutta uskotko sä enää tuommoiseen korona isompaan aaltoon? Isoon aaltoon. Se riippuu vähän siitä, että tuleeko joku semmoinen variaatio, joka on niin kova, että sitten se lähtee. Nyt mä oon nähnyt viimeisen kuukauden puolentoista aikana niin enenevässä määrin maskikäyttäjiä. En paljon, mutta sanotaan tyyliin 1-2 kauppakäynnin yhteydessä jotain semmoista luokkaa keskimäärin. Mutta siis, siellä on siis kymmeniä ihmisiä. Mutta itsekin en mä mene kenenkään kanssa suoranaisesti keskustelemaan. Ja jos keskustelen jonkun tutun kanssa, niin kuin täällä Paimiossa on tavannutkin, kyllä mä etäisyyttä pidän silti, että se niin tietty varovaisuus on tarpeen, koska se oikeasti se tarttuu. Mutta mä luulen, että nyt kun tulee korona, kyllä mä uskon, että mä saatan saada korona, niin se on paljon lievempi kuin ensimmäinen korona. Niin, ja voiko se nyt taas olla silleen, kun talvi tulee ja vuodenajat vaihtuu, niin se korona, voiko se sitten niin kuin lähteä enemmän taas? Kyllä se näin tekee, että sitten tulee kylmät ilmat ja ihmiset on enemmän sisällä ja kaikkea tällaista näin. Sitten tulee näitä kylmettymisiä ja siis semmoisia flunssapohjia ja semmoinen, että sairastuu niin kuin muutenkin. Mähän ainakin kaksi kertaa on flunssarokotteen, influenssarokotteen yhteydessä niin saanut 38,5 kuumeen, joka on mulle todella kova kuume. Ja mä oon oikeasti kipeä silloin. Siis mua sattuu myöskin, että mä en voi niinku koskettaa, mä en voi siis niinku pestä kättä ollenkaan siitä, missä on se rokotepaikka olemassa. Niin se on niin raju se vaikutus. Mä kuittaan sen sillä, että ei ainakaan ole vettä ruiskutettu mulle, vaan se on ihan jotain niin, oikeaa ainetta. Aivan, että siellä on joku, joka toimii. Joku, joka toimii, kyllä. Ja se menee pois, että en mä sen kummemmin yöllä sitten herää, jos sille puolelle kääntyy, niin herää kyllä siihen usein. Palatakseni pari vuotta just taaksepäin, niin kyllä sitä nyt kun jälkeenpäin miettii, niin aikamoista meininkiä. Mieti sitä, että ei saanut, niin kuin, hyvä jos tuli semmoinen, että sä oot ulkona enää liikkuu jossain tietyn kelloaika, sai olla 10 henkilöä samaan aikaan jossain sisätiloissa, niin kuin tommosia sääntöjä, mitä ei ikinä voinut kuvitellakaan perusarjessa, niin oli se aika moista. Joo, ja sitten muistaaksä semmoista, niin kaikki penkit teipattiin tai ympäröitiin sillä tavalla, että Plasassa ei saanut mennä Salossa istumaan tietyille penkeille sinne, että ei olla vierekkäin, niin oli monta kuukautta vissiin suljettuna sillä tavalla, että kaikki tämmöiset penkkisysteemit ja muut. Sitten urheilutapahtumiin, tai siis tämmöisiin sisäurheilujutuissa piti välttää. Mäkin hiukan vältin tennikseen menoa ja golfiin menoa ja tuommoista noin, mutta ei ne niissä sillä tavalla tarttunut. Ja taekwondossa mä pidin 3 vuoden tauon. Totaalisen tauon, koska mä pelkäsin, kävin vaan vanhempien
ikäluokkien kanssa jotain tekemässä tai kuvaamassa ja vähän liikesarjoja näyttämässä, mutta oikeasti niin en mennyt junnuja ohjaamaan, koska siinä olisi ollut liian suuri riski saada korona. Tarvitseeko sun mielestä ihmisten enää olla huolissaan koronasta? Ei mun mielestä huolissaan olla, mutta jos olet riskiryhmiä, niin täytyy välttää, munkin täytyy tämän vuoden loppuun asti niin olla hyvin varovainen, että mä en saisi tartuntoja. Mulla on näiden omien hoitojeni takia niin on vielä niin vuoden loppuun on jonkinnäköistä alttiutta erilaisia juttuja. Tulee mulla sellaisia, niin kuin nytkin äsken kävi tuossa, sellainen pieni piikki. Niin, mä olin just puhumassa tosta. Se oli tosi karun näköinen silloin, kun sulla meni ne tikit täällä. Jaa. Me aikoinaan, kun me tehtiin jotain, kuvattiin, tai ei edes välttämättä kuvattu, mutta oltiin kuvaamassa tai oltiin vaan Zoomissa, niin sullahan tuli niitä tommosia niin kuin. Joo, joo, joo mitä, tuli. Mitä tämä, jos sä haluat selventää, eli tämä ei tiedä, niin miksi sulle tuli tollasia niin kuin äsken sanoit esimerkiksi piikki? Se liittyy siis siihen, että mullahan leikattiin tästä tämmöinen pätkä auki tuosta korvajuuresta tuonne leukakulmaan. Leukakulma näytä vaikka vähän, jos sä pystyt kameraa näyttämään, niin näkee, että, niin, niin siis tästä kohtaa. Täältä niin kuin okay, tämä joo. Kohta leikattiin auki ja siellä oli 4 imusolmaketta. Yksi oli semmoinen, joka siis 16 milli, yli 15 milliä, kun menee tai yli 10 milliä, niin sitten ruvetaan tekemään jotain ja otetaan koepalaa ja muuta tämmöistä. Ja joku väritesti sitten selitti sen, tai siis ensiksi alkuun patologi sanoi, että se on ihan hyvälaatuinen, ei ole mitään. Ja sitten sanoi, että teinpä tästä väritestin vielä, ja siellä oli monituista asiantuntijaa tyksissä niin kuin miettimässä näitä asioita, ja sitten patologi antoi lausunta, että sori vaan, että tämä onkin pahalaatuinen, että tämä on sama kuin tuolla sakupoivulla, eli non-Hodginin lymfooma. Ja ne poistettiin ja siihen sitten sen jälkeen aloitettiin sytostaattihoidot. Siis ne oli leikattu jo pois ja sitten mä kysyin lääkäriltä, että mitäs nyt sitten, mitäs siellä kuvauksessa nyt näkyy sitten, kun on sytostaatteja saanut. No on myrkky, mä sain 4 myrkkyä kaiken kaikkiaan ja se oli aika rankkaa osittain. Siis mä selvisin sitten hyvin, mutta kyllä siinä pahoinvointia ja muuta tuli ja sitten tuli sellaisia kramppeja, että mulla lähti sormet niin kuin kääntymään niin kuin hullun lailla, että kun mä autoa ajoin, niin mä joudun hakkaamaan rattiin, että mä saisin suoraksi ne sormet ja sitten vähennettiin yhtä lääkettä puoleen, niin sitten ne krampit katosi sieltä, mutta niin, siis siellä täällähän oli se semmoinen. Sen takia tulee piikki, kun niin kuin. Se piikki, mitä mulla tulee semmoisia nykäisyjä, niitä mulla ei ole tullut, mutta mulla tulee semmoinen, että korvaan tai tänne näin, niin joku vetää veitsellä ilman puudutusta taikka sitten injektioruiskulla. Semmoinen tuntu tulee vielä. Ja niitä nykäisyjä silloin alussa sulle tuli tosi paljon ilmeisesti. Joo, mutta nyt tulee vähemmän. Et nyt tulee sellainen, sanotaan nyt, että joskus yksi päivässä muutama 5 minuuttia ja sitten se katoaa, jonain päivänä ei yhtään. Ja sitten kun mä mietin sitä, että ei, kun tämä onkin hyvä päivä, kun ei ole yhtään sattumaa, niin sitten tulee sieltä. Mutta se ei ole paha enää, se ei ole sillä paha, mutta sillä, että mä hyppään edelleenkin välillä ja auto ajaessa, niin yritän olla sulkematta silmiä, kun mä huomaan, että se tulee. Ja sitten mä vähän hieron sitä, että se häviää sitä. No siis hermo. Peräisiä, mutta ne menee hermoja pitkin joka puolelle, eli sitten se saattaa siirtyä yhtäkkiä toiseen korvaan, noin vaan, sitten se painuu varpaisiin, pam pam, ja tekee sinne niitä piikkejä. Eli hermot, niin kun, nämä on nämä imusolmukkeet tästä, niin täältä ne on kiinni tänne joka paikkaan, siis niin kuin tuonne keuhkoiseen joka paikkaan, mutta mulla nämä ei kop, niin ei levinnyt mihinkään, että mulla oli kaikki erillisjuttuja. Pakko myöntää vielä, tai siis myös niin kuin antaa isoa uploadia, niin kuin mitä tulee tähän koronajuttuun, ja sitten nyt kun puhuit tuosta sun selättämästä syövästä, niin ylipäätänsä koronan alla, niin tämä Suomen lääkäri, sairaalajutut ja nämä kaikki, niin ne on tosi hyvin tehnyt duunia. Mä muistan, että kun mulla oli korona, mä kuulin riskiryhmän, niin joka päivä mulle soitettiin ja kysyttiin, että hei, onko kaikki ok? Joo, mä muistan sulle. Ja mulle ei taas sit soitettu, mutta mulle sanottiin vaan, että jos mulla tulee mitä tahansa, jos mä saan pienenkin kuumeen tai flunssan, niin hoidon yhteydessä, mulle ei se koronaan ei tullut semmoista, se oli niin yleistä jo sitten, niin
siitä ei tehty, mutta jos mun tulee vähänkin kuumetta, saman tien ensiapu, ja mä ajoin niin kuin ohi systeemiä ja painuin sinne ja pääsin heti sisään saman tien. Ei nyt ruuhkien ohi suoraan, mutta sitten kun kerran mä kävin siellä, niin ei mun mitään ollut, mutta se oli semmoinen tuntu, että mitä jos kuitenkin. Mä olin niin riskityyppi niin kuin sit sillä tavalla, mutta onneksi mulla on nyt, mulla on niin sanotusti terveen paperit, niin sanotusti vuosikontrolleja tulee ja 10 vuotta eteenpäin on yhdessä syövässä, niin on niin kuin semmoinen mobiilikontrolli vielä päällä. Että kyllä näitä on, mutta että hirveän hienosti hoidettu. Siis tämä leikkaus, aivan loistava leikkaus ja sitten näytteenottoja sieltä täältä. Yhdessä paikassa mä otin lukua, kun ei päästy, mun suoliluuhun ei päästy, mulla oli liian kovat lihakset, sitä se kirurgi valitti. Sanoi, että perkalle, kun tästä ei pääse läpi. Sitten se sanoi, katsotaan, jos tuo luu olisi parempi, sit, kun luusta piti saada näyte. Sano saamari, tämä vasta kova onkin. Että ei tällaista 75-vuotiailla yleensä ole näin kovat luut. Että kuntoilu on tehnyt hyvää, mutta huonoa meidän näytteenotolle. Ja sitten 2 tunnin verran tehtiin lopulta sähköporalla mentiin sisään kroppaa. Kyllä on aikamoista. Hei, loppuun vielä kyssäri tähän koronasta liittyen. Mikä maa sun mielestä kärsi eniten koronasta? Mulla on sellainen muistikuva, jossain joku Brasilia taisi olla tai tämmöinen. Espanja, Brasilia, Italia. Italiastahan lähti Italia. Italiasta tuli hirveästi kiinalaisia, jotka toi sen sitten suoraan sinne, niin, ja sehän levisi siellä räjähdysmäisesti. Sehän oli karune uutiset siellä, että niinku, siellä Italiassa silloin alkuaikoina, että niinku kämpästi, että sä kuolleena joku. Joo, se oli aika hurjaa. Joo, kyllä se oli. Ruotsilla meinasi käydä huonosti kaiken kaikkiaan, koska ne ei sulkenut mitään missään. Mutta sitten ne sai semmoisen niin kuin tämmöisen pisteen, jossa niin kuin se korona rupesi tappamaan itteensä, niin kuin se levisi niin kovasti, niin vaikka ei rokotteita ollutkaan kauheasti annettu ja eikä ollut suljettu mitään kunnolla, se niin kuin pysähtyi sitten kuitenkin. Se meni niin kuin vauhdilla ylös se alkuun. Jep, tämmöistä, mutta toivotaan, että nyt alkaa paremmat päivät ja niin ne on oikeastaan alkanutkin jo. Joo, katsotaan nyt, miten tästä tulee, mutta mä olen sitä mieltä, että kyllä me selvitään tästä ihan toisella tavalla. Toivotaan, että ei tule mitään hirveitä variantteja nyt, jotka sitten rupeaa sotkemaan tilanteita taas ja joudutaan hirveästi maskeille ja muuta tämmöistä. Mutta jes, pistäkää kanavaa tilaukseen ja pistäkää omia kommentteja alle ja peukuttaa. Jos alapeukutatte, niin ihan kiva olisi, että kertoisitte, että miksi. Kyllä, juuri näin. Kiitoksia. Kiitos ja moi. Moi.